Kokki ja ruokavaikuttaja Hanna Gullikseen tuli kertomaan vinkkejä mausteisiin liittyen. Hei Hanna, kuinka usein maustekaappi pitäisi siivota? Kyllä mä nyt sanoisin, että vaikka vuoden välein, ja nyt koska kaikki on siellä silleen, että milloinkaan mä oon viimeksi niin kun siivonnut ne, niin vaikka esimerkiksi nyt on tosi hyvä aika. Mutta mitäs noit mausteet pitäisi säilyttää? No mä en tiedä, onko vielä sitä, että laitetaan se sinne, tiedätkö, liesituulettimen päälle sinne kaappiin, mutta se on se pahin paikka mausteille. Miksi? No koska se saa siellä sen lämmön ja kosteuden, ja sitä se ei kestä. Mausteet haluaisi olla pimeässä ja kuivassa, ne on semmosia erakoita. Et pimeää ja kuivaa. Mulla on siis kotona paljon tällaisia laatikoita. Ja. Sitten mulla on yhdessä vaikka just arkimausteet, mitä mä käytän tosi paljon. Ja sit mä aina laitan ne tietkö kaappiin ja otan sen koko laatikon. Että mun ei tarvi myöskään tehdä sellaista epäergonomista tietkö kaivelua operaatioa, vaan mä nostan sen koko laatikon. Yhdessä on vaikka kaikki chilit, mä käytän tosi paljon chilejä. Mm. Ja sit yhdessä on vaikka sokerit ja hunajat. Okei. Okay. No, miten näitä sitten kierrätetään? Siis nämä itse purkit kierrätetään. Tässä on hyvät ohjeet. Esimerkiksi tämä, josta tämän ei tarvitse kierrättää, koska tämän voi aina täyttää. Mm. Mutta tämä, jos se nyt vaikka menisi rikki, niin tämä kuuluu muoviin ja tämä on lasiin. Nämä on muovin kierrätykseen nämä pussukat. No hei, meidän mausteilla on tällainen laatutakuu. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että se on aina tuoreimmasta sadosta. Se on se laatutakuu. Tämä oli hauska juttu. Mä kuulin, että kardemumma, ne siemenet, ne tulee Guatemalasta. Ja sitten ne jauhetaan vasta siellä Helsingin ytimessä. Okei. Jauhetaan siellä ja purkitetaan siellä. No mutta silloinhan ne on tosi tuoreita. Niin, ne koska on. Se säilyy siellä siemenen sisällä just tai näin. Sen kuoren sisällä. Just niin. Joo. Ja useinkin ne mausteet tulee kokonaisena sinne ja sitten siellä vasta jauhetaan. Okei. Hei, kiitos kun sä tulit. Kiitos.